mikä se on? Yoshi! Jaha, tässä menee sitten. This is the biggest pipe labyrinth yet. Seriously, how paranoid is Bowser Jr.? So many pipes leading to nowhere. And is that a mech? At what point do you just move to gated community, you know? There is only one way through this place, and that will lead us to Spawny. Let's watch our step, there's no time to lose. Mm-hmm. Jaa, tää on tämmöstä sais. Semmonen yhdistelmä. Okei, kokeillaanpa sillä lailla, että eka lähtee tästä ensimmäisestä paipista liikkeelle. Nyt se menee tuolla keltaisessa. No niin. Ja mä toivoin, että siellä oli pyssy. Ei sitten, en olisi halunnutkaan. Tuollakin on boksi. Lähdetään sitten seuraavaan kokeilemaan. Elikkä onko se kytketty? Onhan se. Nytkin se on kytketty ja se menee tänne päin. Olisiko siinä uutta pyssyä? Nope. Okei, no niin. Nyt meillä on varmaan kaikki ne, mitä me tästä tarvittiin. Eli aloitetaanpa, niin käy tuo lähtee tuolta ja se tulee keltaiselle. Josta sen pitää lähteä johonkin eteenpäin. Noin. Siitä se tulee vihreälle. Jostain saammeko me sitä yhtään mihinkään. Keltaisen läpi tulee punaiselle. No niin, se oli siinä. Excuse me? Hello? Miten nimeä voi käyttää sitä? Eikö se mene ihan oikein? Onpa jännä.
Se ei antanut mulle sitä käyttää, vaikka se meni oikein. Ainakin pitää katsoa, mutta no, tästä pääsee nyt. Hörppyä. Eihän tämäkö ei ollutkaan se, mihin mun piti mennä. No nyt on kaikki boksit sitten. Olisiko sitten tuo... No mihin mun sitten pitää mennä? Ai, tuo keskimmäinen putki, mikä menee alas. Joo, joo. Oh, oui, oui. Elikkä näin ikkäästi sitten siirretään keltaista ja sitten vihreitä. Eikä tää punainen mukaan ei oo. Ei tämä olekaan sittenkään oikein, ellei... No, pakko mennä tonne keltaiseen, josta se sitten tulee tohon. Eikö mulla mitään muuta mahdollisuuksia mukaan? Oh, no niin. Vahingossa tuli. En kattonut yhtään. Ja kissat taas juoksee tuotteen sattaa. Jaha, täällä on oikein iso battlefieldi. Pitääkö mun päästä teistä niinku läpi vaan, että reach area? Ei, defeat all. No mitäkö teitä kuva 4? And I was expecting a battle. Skill 3. Ei pointsia mihinkään muuhun golden shottiin. Okei. Okay. Okei. Okay. Jokeri, pokeri, boks. Yoshi, mikä sun story olikaan? Että sä pysty oikein mitään tekemään. Ai niin, hei, Marjolle tuli se uusi vasara, mä ihan unohdin. Jessus, sillä on vielä vasareja jäljellä. Ihan varmasti on yksi Hidden Worldi vielä tämän jälkeen. Ei näitä voi olla näin paljon tuota... Näitä asseita. Oho.
Mario tekee tämmösen tempun, että juoksee suoraan vaan päälle ja... Ai anteeksi, sinäkö et välittänytkään siitä? Hupsis! Mikä on Never Ending Story? No nyt se te vetää sen keritiin. Voi vitu Luigi. Ja näin ikkästi henki pois. Nothing is gonna stop me from getting that goddamn Yoshi. Ah. Mecha Junior. Defeat Meat Boss. No onko se Yoshi sitten tuon sisällä vai mikä tässä on? Kyllä sillä on vähän Yoshin väri. Jaha.
Oh my. Bye bye. Sillä lailla. Tää onkin vähän tota... Semmonen vastus. Fuck it. Oops. Mä veikkaan, että mä osun Yoshiin, jos mä tuota lyön. Kokeillaanpa tälleen. Upsista heijakka. Well, now I know better. So close, yet so far. Papa Pio. Tosiasiassa, mun pitää tapella tämä uudestaan. Voi jumat, joka olis mun pitänyt ottaa restart battleen sitten. Ja se oli siinä.
Eikö se kuuluu tähän samaan tappeluun? Well shit. Niin se kirjaimellisesti jatkuu siitä mihin jäätiin. Mitä nyt luikilla sahtaa? Tai sitten ei. Nyt se lasahtaa. Tai sitten ei! Mario sen sijaan lasahti. Tai sitten ei. Ai. Missä mun tuo pitänyt tajuta? Haloo. Onko se mun hammerrangella? Please. Ole. Kävele. Ei, no, melkein perfekti. Jaha. Toi jumatsukka. Jaha.
No, sieltä tuli Yoshi. The famous Yoshi, and with a spawny, no less. Fortune has finally smiled upon us. But we have no time to celebrate. Bowser Jr. could be back any second. We need to get Spawny out of here now. So, Yoshi, is it true you have your own island? Stand back, don't frighten him. Spawny, are you all right? Yes, well, we are glad to see you too. Oh, well, I suppose you have unleashed a swath of awe-inspiring destruction across the Mushroom Kingdom, thanks to your reckless handling of the Super Merge. But as colossal disaster go, this one was not so bad. Let's see here. The positives are Yes, the Sherbet Desert was cool. Plus, now we all know how to spell Sherbet. Boy, that was a surprise. No, se ei ollut mielessä silti. Oh yeah. Ups. Ei mun pitänyt, no. Tästä jatketaan sitten ensi kerralla.